Älä unohda tilata kanavaa ja jättää tykkäystä. Oletko koskaan huomannut, että pääsi sisällä on ääni, joka kertoo jokaisesta elämäsi hetkestä? Se puhuu juuri nyt, kun luet näitä sanoja. Mutta jos kertoisin sinulle, että tällä äänellä on paljon suurempi vaikutus todellisuuteesi kuin kuvitteletkaan. Se, miten puhut itsellesi, muokkaa elämääsi huomaamattomalla tavalla. Se määrittelee, mihin uskot, miten tulkitset ympärillesi tapahtuvia asioita ja jopa sen, mitä mahdollisuuksia huomaat tai jätät huomaamatta. Usein tämä ääni on niin jatkuva, ettei edes huomaa, kuinka se ohjaa matkaasi. Ajattele viimeistä kertaa, kun tunsit olevasi jumissa toistuvassa kierrossa. Se turhauttava tunne, kun yrität edetä, mutta tuntuu kun olisit samassa pisteessä yhä uudelleen. Ehkä teet kaiken oikein, työskentelit ahkerasti, teet hyviä päätöksiä, kuuntelit oikeita neuvoja ja silti lopputulos oli sama. Ikään kuin näkymätön voima pidättelisi sinua. Tämä este ei ole ulkopuolellasi. Se on sisälläsi. Se on heijastus sisäisestä keskustelusta, jota toistat huomaamattasi. Mutta tässä on hyvä uutinen. Aivan kuten tämä ääni on asettanut rajat, se voi myös vapauttaa sinut. Lähes vuosisata sitten eräs mies teki leidyn, joka voi muuttaa teisin sen, miten suhtaudut sisäiseen ääneesi. Se, mitä hän paljasti, ei ole pelkkä teoria, vaan todellinen mekanismi, joka hallitsee elämänkokemustasi. Seuraavassa luvussa tutkimme tätä vallankumouksellista tietoa ja ymmärrämme, kuinka se voi muuttaa todellisuuttasi. 1930-luvulla hengellinen opettaja nimeltä Emmett Fox paljasti jotakin poikkeuksellista. Hänen teoksessaan The Sermon on the Mount ei ollut kyse vain itsensä kehittämisestä. Hän lousi perustavanlaatuisen totuuden siitä, kuinka mielemme muokkaa todellisuuttamme. Foxin leito perustui yksinkertaiseen, mutta syvälliseen oivallukseen. Elämäsi ulkoiset olosuhteet eivät ole sattumanvaraisia. Ne ovat suora heijastus siitä, mitä mielessäsi tapahtuu. Ei kyse ole onnesta, karmasta tai kohtalosta, vaan siitä, millaisia ajatuksia ruokit päivästä toiseen. Kuvittele, että olet huoneessa, jossa on taustamusiikki. Aluksi kuulet sen selkeästi, mutta jonkin ajan kuluttua siitä tulee huomaamaton, silti se vaikuttaa mielialasi ja energiaasi. Samalla tavalla mielesi pohjalla pyörivät ajatusmallit ohjaavat elämäsi, vaikka et tiedostaisi niitä. Foxin mukaan nämä toistuvat sisäiset kaavat eivät ole muuttumattomia. Niitä voi muokata ja juuri siinä piilee avain muutokseen. Hänen sanomansa ei ollut vain myönteistä ajattelua, vaan hän puhui tietoisuuden syvällisestä vaikutuksesta todellisuuden muotoutumiseen. Ajatellaan kahta ihmistä, jotka kävelevät samaa katua. Toinen heistä tuntee pelkoa ja epävarmuutta ja näkee kaikkialla uhkia. Toinen taas on täynnä luottamusta ja näkee mahdollisuuksia jokaisessa kohtaamisessa. Fyysisesti he ovat samassa paikassa, mutta heidän kokemuksensa ovat täysin erilaiset, koska heidän tietoisuutensa luo sen maailman, jossa he elävät. Seuraavassa luvussa menemme vielä syvemmälle, miten tämä oivallus toimii käytännössä, ja miten nykyaikainen tiede alkaa vasta nyt ymmärtää siitä, minkä Fox havaitsi lähes vuosisata sitten. Emmett Foxin löytö oli hämmästyttävä, mutta nykyajan tiede on alkanut vahvistaa sitä, mitä hän opetti jo lähes vuosisata sitten. Tietoisuus ei vain havainnoi todellisuutta, se luo sen. Ajatellaan unta. Kun nukut ja näet unta, ympärilläsi on kokonainen maailma. Voit olla linnassa tai eksyä sokkeloiseen kaupunkiin, mutta missä tämä tila todellisuudessa sijaitsee? Se ei ole kiisisessä paikassa, se on tietoisuutesi luomus. Foxin mukaan sama tapahtuu myös valveilla ollessasi, vaikkakin hienovaraisemmin. Kaksi ihmistä voi elää identtisissä olosuhteissa, mutta jos heidän tietoisuutensa on erilainen, heidän kokemuksensa ovat täysin vastakkaiset. Sama kaupunki, sama työpaikka, sama terhe, mutta toiselle elämä on täynnä esteitä ja pettymyksiä, kun taas toiselle se on mahdollisuuksien virta. Tämä ei tarkoita, että ulkoinen todellisuus ei ole olemassa. Se tarkoittaa, että data, jolla tietoisuutesi suodattaa ja tulkitsee sitä, luo kokemuksesi. Jos alitajuisesti odotat epäonnea, tunnistat ja vedät puoleesi tilanteita, jotka vahvistavat tätä uskomusta.
Mutta jos tietoisuutesi on viritetty mahdollisuuksiin, alat huomata niitä kaikkialla. Tässä kohtaa kysymys kuuluu, kuinka voit muuttaa omaa tietoisuuttasi niin, että se alkaa luoda sinulle todellisuuden, jota haluat elää? Fox ei jättänyt tätä kysymystä avoimeksi. Hän loisi yksinkertaisen mutta voimakkaan avoimen, jonka avulla voit murtaantua vanhoista malleista ja ottaa tietoisen hallinnan omasta elämästäsi. Seuraavassa luvussa paljastamme tämän salaisuuden ja näytämme, miten voit alkaa keittää sitä jo tänään. Emmetboxin mukaan elämäsi ei ole sattumanvarainen tapahtumasarja. Se on tarkka heijastus siitä, mitä uskot, ajattelet ja tunnet syvällä sisimmässäsi. Mutta miten voimme muuttaa tätä sisäistä ohjelmointia? Vastaus piilee sanoissa, joita toistamme itsellemme päivittäin. Fox loisi yksinkertaisen mutta voimakkaan lauseen, joka toimii kuin pääavain tietoisuutesi syvimpään tasoon. Jumala on ainoa läsnäolo ja ainoa voima. Jumala on täysin läsnä tässä ja nyt. Nämä sanat eivät ole pelkkä mantra tai positiivinen ajatus, ne ovat vielä tietoisuuden muutokseen. Ne eivät ainoastaan rauhoita mieltä, vaan ne myös virittävät koko olemuksesi uudelle taajuudelle. Kun sanot, Jumala on ainoa läsnäolo, vahvistat, että elämässä ei ole sekasortoista taistelua hyvän ja tahan välillä, on vain yksi voima, joka on ehdottoman hyvä. Kun jatkat, ja ainoa voima, hylkäät ajatuksen siitä, että ulkoiset olosuhteet, menneisyys tai muut mielipiteet voisivat hallita sinua. Sinulla on teesy ainoaan todelliseen voimaan, joka on aina kanssasi. Lopuksi, kun sanot, Jumala on täysin läsnä tässä ja nyt, et siirrä vapautumistasi tulevaisuuteen, sinä omaksut sen tässä hetkessä. Muutos ei ole jotain, joka tapahtuu joskus, se tapahtuu nyt. Seuraavassa luvussa puroudumme siihen, miten näitä sanoja keitetään oikein, jotta ne eivät jää pelkiksi lauseiksi, vaan muuttuvat eläväksi totuudeksi elämässäsi. Pelkkä voimallisten sanojen tietäminen ei riitä, niiden on tultava osaksi päivittäistä elämääsi. Fox opetti, että todellinen muutos tapahtuu, kun alamme tietoisesti keittää näitä sanoja niin, että ne muovaavat ajatteluamme ja koko olemastamme. Etsiminen askel on tietoinen tunnistaminen. Aloita päiväsi hiljaisuudessa. Ennen kuin annat maailman melun vallata mielesi, istu hetki rauhassa, hengitä syvään ja lausu sanat ääneen tai mielessäsi. Jumala on ainoa läsnäolo ja ainoa voima. Jumala on täysin läsnä tässä ja nyt. Tunne jokaisen sanan voima. Älä toista niitä mekaanisesti, anna niiden upota syvälle tietoisuuteesi. King Siemen, joka alkaa itää. Nämä sanat alkavat muuttaa tapaasi kokea todellisuutta. Toinen askel on jatkuva muistaminen. Päivän aikana kohtaat väistämättä haasteita, stressiä, huolia, epäilyksiä. Heti kun huomaat pelon tai negatiivisuuden nousevan, pysähdy hetkeksi. Hengitä sisään ja talenta mieleesi tämä totuus. Jumala on ainoa läsnäolo ja ainoa voima. Anna tämän ajatuksen ohjata reaktioitasi. Sen sijaan, että antaantuisit huolille, muistuta itseäsi, että sinulla on yhteisvoimaan, joka on suurempi kuin mikään ulkoinen onnelma. Kolmas askel on jatkuvuus. Tämä ei ole hetkellinen harjoitus, se on uusi tapa elää. Mitä useammin toistat ja omaksut nämä sanat, sitä enemmän ne alkavat ohjata elämääsi luonnollisesti. Seuraavassa luvussa kuulet hämmästyttävän tositarinan siitä, miten tämä harjoitus muutti erään naisen elämän ja taransi hänet voivasta, jota lääkärit eivät pystyneet ratkaisemaan. Kun otat käyttöön nämä sanat ja muutat tietoisuutesi, et vain muuta ajatuksiasi, muutat koko todellisuutesi. Tarina, jonka seuraavaksi on esimerkki siitä, kuinka syvä sisäinen muutos voi vaikuttaa myös ulkoisiin olosuhteisiin. Eräs nainen, joka oli seurannut näitä opteja pitkään, otti ne todella sydämelleen. Hän oli kamppailut kroonisen sairauden kanssa yli 10 vuoden ajan. Lääkärit olivat antaneet hänelle diagnoosia, kokeilleet erilaisia hoitoja ja lääkehoitoja, mutta mikään ei auttanut. Hän oli kyllästynyt elämäänsä ja oli menettänyt toivonsa. Kun hän alkoi keittää, Jumala on ainoa läsnäolo ja ainoa voima, lauseen voimaa, hänen elämänsä alkoi muuttua. Mutta tässä ei ollut kyse pelkästään sanoista. Se oli tietoisuuden syvä muutos. Hän ei enää kokenut itseään sairaaksi, vaan hän havaitsi itsensä olevan yhteydessä terveeseen,
jumalalliseen voimaan. Hän ei enää taistellut sairautta vastaan, vaan hän avasi itsensä terveydelle. Vain muutaman viikon kuluessa hänen lääkärinsä huomasivat merkittäviä muutoksia hänen terveydessään. Vaikka fyysiset muutokset olivat huomattavia, hän itse tiesi, että suurin muutos oli tapahtunut hänen sisimmässään. Hän ei enää nähnyt itseään sairaana ja erillään terveydestä, vaan hän oli täysin yhteydessä jumalalliseen voimaan ja täydelliseen terveyteen. Tämä tarina on voimakas muistutus siitä, kuinka tietoisuus ei vain tulkitse todellisuutta, vaan se luo sen. Kun muutat sisäisen maailman, ulkoinen maailma seuraa perässä. Tämä ei ole pelkkää uskoa, tämä on tietoisuuden ja todellisuuden syvällinen yhteys. Seuraavassa luvussa näytämme, miten voit omaksua tämän totuuden omassa elämässäsi ja tehdä siitä pysyvän osan olemustasi. Kun todella ymmärrät, että Jumala on ainoa läsnäolo ja ainoa voima, et enää ole pelkästään katselija elämäsi tapahtumille. Sinusta tulee aktiivinen luoja, joka ohjaa elämäänsä tietoisuudellaan ja syvällä ymmärryksellä siitä, että olet täysin yhteydessä jumalalliseen voimaan. Tämä ei ole tilapäinen tila, tämä on uuden tavan elää, olla ja kokea elämä. Kun seuraavan kerran herät aamulla, sinulla on valinta. Voit jatkaa vanhalla polullasi, jossa pelot, rajoitteet ja negatiiviset uskomukset hallitsevat sinua. Tai voit astua uuteen tietoisuuteen ja sanoa itsellesi, Jumala on ainoa läsnäolo ja ainoa voima. Jumala on täysin läsnä tässä ja nyt. Tällä lauseella otat ensimmäisen askeleen kohti vapautta. Tämä ei ole vain ajattelutavan muutos, se on elämän muutos. Kun hyväksyt tämän totuuden, et enää usko olevasi erillinen jumalallisesta voimasta. Olet täysin yhteydessä siihen, ja tämä yhteys tuo sinulle rauhan, voiman ja mahdollisuuden luoda uutta todellisuutta. Et tarvitse ulkopuolista apua, sinulla on kaikki, mitä tarvitset sisälläsi. Tämä ei ole pelkästään positiivinen ajattelu tai itsensä hojaaminen. Tämä on perustavanlaatuinen totuus siitä, kuinka maailmankaikkeus toimii ja kuinka sinä, osana sitä, luot oman todellisuutesi. Jos tämä viesti resonoi kanssasi ja olet valmis astumaan tähän uuteen tietoisuuteen, aloita tänään. Kirjoita kommentteihin, olen valmis, ja tee tämä julkinen julistus maailmankaikkeudelle, että olet valmis elämään täysin uudella tasolla. Tilaa kanava ja tämä viesti, koska et ole vain katsoja, olet osa suurempaa heräämistä, joka muuttaa maailmaa. Tämä on vasta alku. Elämäsi ei tule olemaan enää koskaan entisellään.